piura nähty, vaikka se etinu alkaakaan. Yksin asunnossa rakentelee mikkikoppia, ei ota oppia muista räppäreistä, vaan tekee omiaan omakustanne luonteelta. Eikä kenenkään mun neuvoja totella, kun pakko ite opetella, näin on pakko toimia. Tarvii silti siihen josta lisävoimia, pakko internetistä ne parhaat biitit poimia. Aina ollut järpä ja tehnyt kaiken ite, siksi myös tähän sopii hyvä oma kustanne. Tehkää omia ne kallii studios ja maksakaa rahanne sen kus tuhlaatte. Rahanne uhraatte jollekin wannabe miksaajalle, vaikka oma miksaus kuulostais paremmalle. En ymmärrä pointtia näissä feimeis, näissä levylofka gameis, artistit feikkei. Liika haamukirjoittajii, liika salaisuuksii, kuppoot universaali numeni. Tee sitä, tee tätä, mut eihän omakustanteena ketään sua käskytä. Ei määrää eikä hyväks käytä, heitä paperille ne itse kirjoitetut räpät. Mä tiedän et sä pysty tähän, joku päivä sut kehittyneempänä nähä. Eikä enää tarvi ikinä tukea. Toivon maailma, jos ei ketä disas mua enää, ja haluva elää vapana ja ettei tarvi pelkää enää yhtään mitään. Eikä ty vastaa enää uho ketään, kaikki on vaan parempaa se nähä. On nähnyt monenlaisia asioita, pahoin sekä hyvin, mutta uskon rakkauteen aina.